koska puhumme nyt arvoista ja polarisoituvasta Suomesta, niin haluan ihan lyhyesti vielä tässä, kun lähetys ja tentti käy loppuaan, puhua sananvapaudesta. Nimittäin tämä kiinnostaa myös yleisöämme. Se on niin politiikassa kuin ihmisten arjessa herättänyt viime aikoina kiihkeäkin keskustelua. Haluaisin ihan kansan kielellä kuulla teiltä, että mitä Suomessa saa sanoa ja mitä Suomessa ei saa sanoa. Alexander Stubb. Sanavapaus tarkoittaa sitä, että saa sanoa. Se tarkoittaa mediavapautta, saa itseään ilmaista. Mutta minun mielestä sananvapauteen kuuluu myös tietty vastuu. Ja siinä meillä tällä hetkellä Suomessa on ongelma. Eli sanaa käytetään myös tavalla tai toisella aseena ja miekkana. Minussa se merkitsee sitä, että me saamme itseämme ilmaista vapaasti, mutta toivoisin, että tähän myös liittyy vastuu ja kunniakas käyttäytyminen toista kohtaa. Pekka Haavista. On no, tietysti asioita, jotka ovat kiellettyjä LAISSA, jotka ovat herjauksia, rasistinen kielenkäyttö tai tämän tyyppiset asiat. Nyt on keskusteltu holokaustin kiistämisestä. Se voisi olla laivastainen teko, niin kuin monessa maassa on. Mutta se, mitä tapahtuu sosiaalisessa mediassa ja netissä, on kyllä erittäin huolestuttavaa tänä päivänä, koska yhdyn juuri siihen näkemykseen, että siellä käytetään kieltä, jonka tarkoitus ei ole kommunikoida, jonka tarkoitus on vaijentaa toinen, pilkata toinen pataluhaksi, vaijentaa hänet ja, ja pelottaa hänet itse asiassa pois sananvapautensa piiristä. Ja tähän, tähän, pitäisi panna rajat. Ja tähän, tässä nimenomaan sosiaalisessa medialla on suuri vastuu ja minusta tarvitsisi olla lainsäädäntöä myöskin ihan eurooppalaisella tasolla. Jussi halla mitä Suomessa saa sanoa ja mitä ei? No Suomessa, kuten Länsimaissa yleensäkin, on tiettyjä aiheita, <coughs> jotka ovat enemmän tai vähemmän tabuja, joista puhumista tai ainakin väärien mielipiteiden ilmaisemista, niistä paheksutaan voimakkaasti. <coughs> maahanmuuttoon sukupuolen moninaisuuteen, tämän kaltaisiin trendikäisiin asioihin liittyvät, liittyvät kysymykset ovat usein sellaisia. Äh, on, olemassa, on olemassa sanomisia, joiden kriminalisointi on sekä perusteltua että kohtuullisen yksiselitteistä. Valheellisten väitteiden esittäminen, äh, uhkailut, tämän kaltaiset. Mutta mut kun mennään näiden ulkopuolelle, niin vastuun ja sananvapauden yhdistäminen on pikkuisen ongelmallista, koska sananvapaus nimenomaan tarkoittaa oikeutta tai vapautta ilman pelkoa seuraamuksista tai ilman ennakkosensuuria ilmaista ajatuksia, jotka ovat jonkun mielestä epämiellyttäviä tai loukkaavia. Kiitos. Otetaan ihan lyhyitä kommentteja. Ihan lyhyitä juttuurkilaisia. Olen samaa mieltä siitä huolesta, millä millä tuota, tässä kollegat kuvas sosiaalisen median kielenkäyttöä ja sitä, sitä vastakkainasettelua. Mutta kyllä mä sanon, että, että, jos meillä on ministeri, joka kutsuu ammattiyhdistysliikettä mafiaksi, ja meillä on kansanedustajia, jotka kutsuu työttömiä loisiksi, niin kyllä tässä menee mun mielestä sananvapauden raja. Eli tähän, tämän kaltaisen kielen pitäisi ehdottomasti puuttua. Hmm. Hari Harkima. Joo, sananvapaus on laaja käsite, mutta yksi suuri ongelma on kiusaaminen sosiaalisessa mediassa ja se, mitä nuorille tapahtuu sosiaalisessa mediassa. Mä pidän sitä erittäin vakavana asiana ja se rikkoo mun mielestä sananvapautta sillä, että sä mustamaalaat, kiusaat, teet videoita ja kaikki saa tietää siitä. Et se on semmoinen asia, johon me varmaan tarvittaisiin myös uutta lainsäädäntöä. Sarjassa. No, meillä on laissa määritelty, että esimerkiksi kunnianloukkaus, kiihottaminen kansaryhmää vastaan tai herjaus on esimerkiksi sellaisia, jotka ovat meillä lainsäädännössä rikoksiksi määriteltyjä. Mutta sitten se, että jos joku ihminen loukkaantuu jostakin asiasta, niin se ei kuitenkaan voi olla ikään kuin se syy, miksi sitten joku asia lähdettäisiin kriminalisoimaan. Kyllä meillä kuuluu länsimäiseen sananvapauteen, kuuluu myöskin hyvin laaja sananvapaus. Eri asia on sitten se, että meillä on käytös tavat ja ymmärretään se, että toisen ihmisen, vaikkapa esimerkiksi pyhien, toiselle ihmiselle pyhien asioiden äh, esittäminen sillä tavalla, että se sattuu toisen ihmisen sisimpään, niin totta kai sellaista pitää niin kuin välttää. Se kuuluu hyvin käytöstapoihin ja, ja minun mielestäni niin ajatellaan, että meillä esimerkiksi suomalaisessa lainsäädännössä meillä on, tau, meillä on olemassa tämä uskonrauhapykälä, jolla nimenomaisesti halutaan välttää sitä, että emme toinen toisiamme loukkaisi. Kiitos. Niin se on minun mielestä hyvä esimerkki siitä, että miten me on suomalaisessa yhteiskunnassa ymmärretty näitä Kiitos. asioita. Kiitos. Meillä on aivan, aivan muutama minuutti aikaa. Haluan kuulla kaikilta vastaukset Olli Rehn, ihan suomen kielellä. Mitä Suomessa saa sanoa, mitä ei? Sananvapaus on eurooppalaisen demokratian ja Suomen tasavallan kovaa, kovaa, ydintä, vankkaa, vankkaa perustaa. Ja mielestäni tasavallan presidentin tehtävä on lainsäädännönkin pohjalta peräänkuuluttaa asiallista keskustelukulttuuria. Käyttäisin jopa vähän vanhattavaa sanaa, sivistynyttä keskustelukulttuuria. Ja mun suosikki tähän liittyen suomalaisten sanontojen rikkaasta kirjosta on, on, se, että arvaa oma tilasi, anna arvo toisellekin. Eli nykysuomeksi suurin piirtein niin, että tunne itsesi, tunne oma kansasi, arvosta myös muita ihmisiä, arvosta myös muita kansakuntia, valtioita. Tämä on minusta edelleenkin aivan pätevä ohjenuora meille suomalaisille sekä Suomessa että meidän kansainvälisessä kanssakäymisessä. Li Anders. Niin, mun nähdäkseni Suomi on yhteiskunta, missä voi sanoa kaikenlaista ja ottaa kantaa moniin kysymyksiin. Että nämä, mitä Jussi tässä mainitsi tabuaiheeksi, on kyllä mun nähdäkseni sellaisia, mistä me ollaan keskusteltu hyvinkin paljon suomalaisessa politiikassa. Lainsäädäntö määrittää ne rajat, niin kuin tässä on moni todennut. Viharikokset, totta kai kiihottaminen kansaryhmää vastaan, kunnianloukkaus, virheellisen tiedon levittäminen, siinä ne rajat menee. Ja meidän oikeuslaitos on olemassa sitä varten, että ne rajat ei myöskään aina ole kovin helposti määriteltävissä. Ja, ja sitä varten ihmisillä pitää olla oikeus sitten saattaa myöskin oikeuden arvioitavaksi, jos kokee sananvapautensa tai niin kuin kunniansa loukatuksiin. Hmm. Mika Aaltola. Ja tämä vapauksien välinen suhde, se vaatii aina tasapainoa ja se vaatii myös sitä, että ihmiset ymmärtävät, toisiaan tässä suhteessa, että mikä se perinne Suomessa on, mikä on se suomalaisen sivistyksen taso suhteessa näiden vapauksien öö, tasapainoon. Ja sitä, se aina liikkuu ajassa, tässä puhuttiin paljon sosiaalisesta mediasta, se on tuonut siihen niin kuin uuden sävyn, uusia aiheita keskusteluun ja se tasapaino tavallaan on muuttumassa. Mutta sitä perinnettä, sitä suomalaista keskinäistä arvostusta, lähimmäisen rakkautta, empatiaa. Sitä presidenttinä tulisin vaalimaan, kun se tasapaino muuttuu, että se säilyy tolkullisena kuitenkin. Hyvät ehdokkaat, presidentin vaalin ensimmäisen kierroksen viimeinen suuri televisiotentti on nyt päättynyt.